Datanomi asentaa, testaa ja dokumentoi asiakkaan työtehtäviin soveltuvia työasemalaitteistoja, sovellusohjelmia sekä tarvittavia tietoliikenneyhteyksiä. Tieto- ja viestintätekniikan parissa työskentelevältä vaaditaan luotettavuutta, joustavuutta ja luovuutta alati muuttuvassa teknisessä palveluympäristössä. Tietotekniikan kehitys, tietoverkot, verkkokauppa, sähköinen asiointi ja digitaalinen viestintä ovat luoneet uusia toimintatapoja ja työtilaisuuksia Datanomin koulutuksen saaneelle. Datanomi opastaa asiakasta käyttöönotossa ja samalla varmistaa laitteistojen ja ohjelmistojen toimivuuden.